pystyn maistamaan jos kumpan lentokoneessa. Onko tänään vihdoin se päivä, kun Ronin tuuri kääntyy? Ei oo. Kuinka kertaa? Metsässä, Virossa, Ruotsissa. Joo. Elämässä. Aina vetää lyhyemmän tikun. No mutta oikein hyvää päivää kanssa, että mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mennään kahdella eri budjetilla tällä kertaa Ruotsiin. Kuka lähtee satasella, kuka lähtee tonnilla? Siitä otetaan selvää nyt. Jaa Elska. Kato, ekat ruotsit tuli sieltä, en ois arvannut, että Kevin nappaa. Juu. Pesin muuten hampaat just aamulla just ennen, kun lähdettiin tulee tänne. Siitä puheen ollen. Eihän me päästä satasella Ruotsiin saakka, niin Oral-B, jonka kanssa tää video tehty yhteistyössä, tarjos meille niin lennot kuin kyydit Tukholman keskustaan. Ei siinä, pölätetäänkö? Eli kuka osuu ensimmäisenä, niin se on se eka, joka lähtee satasella. Satanen. Tää jengi miettii, kun me ollaan täällä keskellä lentokenttää ja määrittelee hyrrää. Ei jumalauta. Älä jatka. Kello on liian vähän tätä varten oikeesti. Mä en jaksa. Ei edes niinku tokana. Se tulee aina ekana. Se on varmaan jotenkin painotettu. Älä aina toistu viime kertaa sen. Mä voin pyörättää mulle kaveri. Älä jaksa! Uudistaa. Taas minä. Siis oikeesti tää on jotenkin rigattu tää. Kuinka lähellä tää oli? Siis toi on sun mä. Tosta kun ois mennyt, niin se ois pyörähtänyt. No niin. Oh my god! Meni puoleen housuun täällä. Eikä! Ei tää oo todellista. Aivan sama jäi. Eikä. Ei siinä. Ei muuta kuin Tukholma. Täältä tullaan. Yes. Voisko herätä uudestaan? Edellisenä päivänä. Tervetuloa tänne mun vessaan kautta kodinhoitohuoneeseen. Kuvataan tänne päin. Täällä on tämmösiä hienoja kukkia ja kaikkea kivaa. Siis jos joku olisi mulle kertonut 10 vuotta sitten, että Roni, joku päivä sä oot Oral-B:n brändilähettiläs, niin mä olisin nauranut, koska siis mä näytin täältä. Oh, hello there! 15 vuotta mun elämästä mulla oli hammasraudat ja loppujen lopuksi mun koko leuka leikattiin. Ja nyt Oral-B, hammasmalli. Ihan uskomaton. Toki mä haluaisin myös, että tulevaisuudessa mun hampaat pysyy kunnossa. Ja sitä varten mulla löytyy Oral-B IO10 älyhammasharja. Ja siis tää laite on tyyli fiksumpi kuin minä ja Olli yhteensä. Ensinnäkin, tässä löytyy vaikka kuinka monta ominaisuutta, löytyy Sensitive, Whiten, Gum Care, Intense, Super Intensive, Tongue Clean. Siis mä en oo koskaan pessy kieltä. Pitääkö sekin pestä? Joka päivä. Kyllä mun pitäisi tietää, mä oon Oral-B:n brändilähettiläs. Tähän väliin kysymys sinne kotikatsomoihin. Kuinka monta minuuttia pitäisi pestä hampaita kerralla? Ei, Kevin, ei oo 10 sekuntia. Oikein vastaus on 2 minuuttia. Mut mistä sä oikein tiedät, että 2 minuuttia on tullut täyteen? Otaks aina jonkun puhelimeen siihen viereen? Hirveä duuni. Katsokaa, mitä tapahtuu tälle latausalustalle, kun mä käynnistän hammasharjan. Sekuntikello lähtee käyntiin. Toinen kysymys, mistä tietää, että painaako liikaa vai liian vähän? No, tää hammasharja muuttuu vihreäksi, kun painaa tarpeeksi, ja punaiseksi, kun painaa liikaa. Eihän älyhammasarja ole älyhammasarja ilman applikaatiota. Täältä voi tsekkaa, että milloin pitää vaihtaa tämä hammasarjan pää. Löytyy erilaisia haasteita, jos haluaa vaikka parantaa iän terveyttä. Ja tämä myös coachaa, että sä peset hampaat hyvin. Brush now. Siis tunnistaako tämä hammasarja, mitä hampaita mä pesen? Joo! Miten? Mä sanoin, että on fiksu. Samalla kun harjaat, myös alusta kertoo neuvoja, jos joku alue on jäänyt kunnolla harjaamatta. Kiitoksia Oral-B:lle. Nyt lähdetään Ruotsiin. Köyhät ja rikkaat samassa jonossa. Mikä ei muutu mihinkään. Köyhät. No, yhtä paljon täällä on jalkatilaa. Välkommen till Stockholm. Roni, miksei sulla ole tämmösiä ovia?
Joku päivä. Aika flex. Mä nykyään ollut muuten läksessä tälleen takaa. Tämmöistä muovia näin. Kyllä mä nyt otan oven tossa. Niin se päivä, kun tulee puoli minuutin, kun pääsit täyteen, niin mä ostan Model X:n. Onko näin? No. Käykää tilaa. Käykää tilaa. Okei, katsojat, nyt ollaan Central Stationilla. Homma lähtee käyntiin. Meillä nyt on 1000 kruunua ja teillä on 10 000 kruunua. Toi on varmaan tämmönen känsälaksetti. Lopetetaan se tähän pisteeseen. Oikeesti, jos sä jossain kautta haluat vaihtaa, niin sano vaan. Se onnistuu kyllä. Se onnistuu kyllä. Se onnistuu kyllä. Se ei ollut vitsi sit. Mistä puhuu? Come on, let's go! Let's go! Let's go! No sen, että aurinko paistaa. Vielä. Onko sulla nälkä? On. Mullakin on vähän nälkä. Pitäisikö lähteä silleen yksi kerrallaan? One by one. Tästä tulee vaan sellainen ahdistus, kun alkaa miettiä tätä kokonaisuutta, koska se kokonaisuus on tää niinku... Jos tässä Ikea on jossain, niin mennään sinne Ikea-safkaan heti alkuun. Se olisi aika villi kyllä. Se olisi tekemistäkin. Voidaan vaikka käydä katsoa vähän sisustuselementtejä. Aamupala. Kebab. Daisy Express. Express. Miten kebab maksaa 115? 115? Onks tää vähän kallista? Se on varmaan, kun me ollaan tässä ihan keskustassa, niin sen takia maksaa. Se voi olla. Kebab with fries. Ikea City. Stockholm. Mut se on tommonen City Ikea. Voiko se olla sellainen samanlainen kuin suunnittelustudio, mikä Suomessa? Niin. Lähdetäänkö kattoo? No käydään kattoo, mitä vähän pitää. Käydään kattoo. Onko Suomessa? Ei oo Suomessa. Äijä pisti shokkiin. Ei tässä visuaalisia, mutta se voi maistua hyvää tekemään. Niin. Onko sitä vielä palauttaa? Ja jätkät meni syömään. Mitä ne otti? Veikka laittoi mulle kuiti. Burger and kebab. Miten ne jätkät ei saa yhtäkään hienoa ateriaa tuohon tonnibudjettiin? Älytöntä. Se kallis ja hyvä ruoka voi mennä kyllä hukkaan noitten kahden kohdalla. Ikea! Tää taitaa olla maailman pieni Ikea. Mm. Ainakin kyltin perusteella. Toivotaan, että safkaa edes. Halleluja! Ja siellä on safkaa. Mitkä hinnat? 40 senttiä leipää ja kahvi vai pitääks toi paikkansa? 4 euroa siis. Ei huono. Halpaa ruokaa ja saadaan myös aitoa ruotsalaista kulttuuria. Kyllä. Vau, tämmöset hienot tilausautomaatit, mitä Suomessa ei oo. Ei meillä oo mihinkään kiinni. Uu ei. Kanelle bulle. 50 senttiä. Näit voi ottaa, ne saa hyvät kalorit. No ei, mun mielestä ihan hirveen paha. Sinne menee. Meillähän on nyt loppujen lopuksi ihan h**sti fyrkkaa, koska meillä ei mennyt laivamatkojen rahaa tähän niin, alkuun. Kyllä nyt pitää ihan kokea asioita. No mentitta poden hääli. Tää oli aika pieni tää puuro, mutta ihan aitoa blåbäriä siellä. Siis pakko sanoa, että tää oli big brain move. Siis 9 eurolla näin paljon safkaa. Mä kahvit vielä päällä. Tää paikka tulee kyllä tutuksi. Seuraava 24 tunnin aikana. Rikkaalla kaksikolla alkoi niin sanotusti myyrä purkistelemaan kolostaan. Heidän yllätykseksi myös siitä veloitettiin Ruotsissa. Two bathrooms. Yes. Mä ostin just asiakaspalvelijalta 2 vessakäyntiä. Thank you for your service. Thank you. Mihinköhän me ollaan kävelemästä? En mä tiedä. Mut kävellään kun kaikki muutkin ihmiset kävelee. Joo. Täällä on kuvattu se Squid Game. Voi, pistä tuo aamukahvi, kuule pyötsin liikkumaan. Onneksi se on ilmasta. Nimittäin vessassa käyntiin. Näin kävi ilmi meille köyhillekin, että Tukholmassa vaan rikkaat käy vessassa. Oh, you have to pay for it? Yeah. Okay. Interesting. Kevin. No? Ootko huomannut, että meidän outfitit ei ehkä ihan sovi tähän niin kuin Tukholman muotitietoiseen katukuvaan? Eikö? Pitäisikö meidän vähän updateita meidän outfitia? Isoja upgradeja. Isoja upgradeja. Pushaa niin kuin ylös. Me tehdään tää. Woo! Kun rikkaat siirtyivät shoppailemaan, me köyhät jumitettiin edelleen Ikeassa. Kuka vetää aamupalaksi jätskiin?
Hän on Daniel. Meikä. 70 senttiä tämmöstä hyvyydestä. Vatsat täytettyä me päätettiin tiedota lisää rahaa. Kysymys kuului, että miten? Me laitettiin selfie paikalliseen Jodeliin, jos sieltä löytyisi duunia tai vinkkejä. Tehdään siis kierros, rupeaa tosi ikäis vielä, ennen kuin lähdetään täältä pois. Wow, tää on niin erilaista, mitä mä oon koskaan nähnyt. Siis täällä on jotenkin vaan semmonen ruotsalaisempi viba. Tää on ikäis. Onks täällä sellaisia näytävessoja, kun ne maksu tuolla julkisella puolella? Se oli just siellä Ikeas yöpymässä, niin toimiko ne vessat siellä? Toimi, toimi. Mehän ei mistään pöytäkäymistä makseta. Jes, käy sä heka. Niin mä vahdin tässä. Nyt, nopee! Nopee tosi hiljaa. Uisit se mua. Voitaisko me ostaa Ikeasta asioita ja myydä niitä kalliimmalle jengille? Me tarvitaan joku business-idea, tiedätkö sellainen, että ihmiset tarvii jossain tietystä tilanteesta ja tuotetta, mitä ei vaikka yleensä ole mukaan. Ja jos alkaa satamaan tänään sit näitä ja tonne kadun nurkkaan myymään, kuule. Tai sit me isketaan siihen samaan kohtaan, mistä puhuttiin viimeksi, ostaa jotain tekoruusuja ja myydä niitä miehille, tiedätkö, kotiin tyttöystävällä. Mm. Iskee heikkoihin paikkoihin. Mitä niitä heikkoja paikkoja on? Täällä me tehdään pyrkkää tänään. Musta tuntuu, että nyt on tullut aika. Aika mille? Oh! Onks tää se, mitä aina videoissa selitetään, että milloin veikko kaljuksi? Tiedät kai, että kuin niinku iso asia äärellä nyt ollaan, että tää pitkä tukka, se jää Ruotsin maalle, ei ees omaan kotimaahan, vaan vieraalle maalle. Näin Veikan takajeje liehui tuulessa viimeistä kertaa, kunnes hän astui parturi kampaamoon. Se on auki. Kuule Daniel, viimeksi me oltiin Virossa, sä veit mut sinne rooftoppiin juomaan niitä kalliita limuja, niin tällä kertaa mä saan päättää yhden paikan, mihin mennään, makso mitä makso. Okei. Okay. Mulla on nimittäin idea. No. Mennään sinne saman tien. Se on jossain tässä lähellä. Mä vein Danielin illuusion museoon, josta hän ei ollut hirveän innoissaan. Tää on haisee kohdalta, nyt on rahaa, nyt voi vielä pyöräyttää. Tää on full package. Mitä ei mitään? What? Tasapainoaisti alkaa flippaa. Se on ihan sallistit seisoit tämmöisessä kulmassa siellä. Paljon me nyt maksettiin tästä sit oikeesti? 330 kruunua, eli 32 euroa. Wow, Roni osaa teistä vinossa. Wow. Hän tässä olisi mitään illuusiota, tää on vaan vinovuori. Tilted Roni, siinä hän sanoikin. Hei, tää on hauska, tää on hauska, tää on hauska. Kato siitä. On tää ihan nätti. Daniel on joka puolella. Hei! Lopulta me saatiin selitys todella pahalle hajulle, nimittäin kaikki rakennuksen ulosteet poistettiin juuri samaan aikaan naapurissa. Mutta se ei onneksi haitannut ainakaan mun hauskanpitoa. Oikeesti. Olen. Mä en ole koskaan tajunnut, että sä oot noin pieni. Mitä? Äijä kasvoi yhtäkkiä. Tuo oikeesti näytti aika siistiltä. Olipahan seikkailu, siis niin siisti mesta, jos ei oteta huomioon sitä, että koko paikka haisi ihan ulosteelle. My friend needs a haircut, so he wants to be bald. He wants all his hair gone. Nyt ne lähtee sitten. En tosiaan sinne Lappiin jaksanut pyöräillä ja tää on se hinta, mikä siitä pitää maksaa. 1, 2, 3. Okay, that's good. Now we go. Mä en oo enää sama ihminen. You're looking good. Yeah, leave that. It's fine. En mä nyt yhtä pahalta näytä kuin Roni näytti kaljaa. Ois pitänyt jaksaa vaan polkea.
Luukin päivityksen ensimmäinen osa valmis. 20% suoritettu jo. Kyllä mä nyt sanoin, että mun luukista tällä on varmaan 90% suoritettu. Missähän me voitais niinku nukkua? Sehän on tässä se 1000 taalan kysymys. Mm. Tai 50 euron kysymys. Mä en oo koskaan nukkunut semmosessa hostellissa. Sä oot nukkunut, missä on niinku muita ihmisiä nukkuu samaan aikaan. Onks ne kivoin? Joo. Ehkä luteet voi välillä ärsyttäviä, mutta se on. No, kerron tässä vaan eletään. Kevin kyseli ohikulkijoilta tyylivinkkejä. Hänet ohjattiin paikalliseen muotilinkkeeseen nimeltä KUM. Let's go! Come on! Let's go! Onks tää nyt? Hetkone. Onks tää se paikka, Kevin, mistä me nyt saadaan meidän? Tätä se äijä suositteli meille. Miten Kevin noi housu? Eiks nää aika pähät? Toi on kyllä oikeesti hieno housu. Onks siitä meille kengät? Vaikka Veikalla ja Kevinillä rahaa riitti, he ei uskaltaneet oikein käyttää sitä. Vitsi, tääkin maksaa niin paljon, mutta... Minkä hinta ne toi? 1399. 140 euroa. Niin. Kello on vasta 12 päivällä ja meillä ei oikein enää mitään tekemistä. Vähän on L-meininki tällä hetkellä. No, ehkä me keksitään jotain. Jodelissa suositeltiin appia nimeltä TipTap, jossa etsittiin nopeaa työvoimaa rahaa vastaan. Vastaan tuli ilmoitus kaapin kannosta, josta maksettaisiin yli 100 euroa. Ongelmana oli, ettei me voitu varata keikkaa ilman ruotsalaista puhelinnumeroa. Käveläks sinne vaan? Onks se lähellä? 1,8 kiloa. Äkki sinne. Mennään kun joku muuttaa duuni. Joo. Jos me saadaan toi, niin sitten syödään isosti. Mä löysin liikkeen puhelinnumeron, mutta sieltä ei vastannut kukaan. Kun matkaa liikkeelle oli enää pari sataa metriä, mun puhelin soi. You have some kind of a vitrine that you needed to lift inside. That is already done. Ah, okay. Ei auttanut muu kuin palata pettyneenä takaisin keskustaan, missä Veikalla ja Kevinillä oli shoppailut käynnissä. Kevin, nyt kun tässä ollaan näitä outfittia etitty, niin pitäisikö meidän vähän käydä jotain niin kuin syömässä ja ehkä juomassa? Kuulostaa siltä, että nyt mennään tohon Mäkkäriin. Tää oli tässä sopivasti, niin miksi me ei mennä tähän? Paikallista. Aina paikallista, kun mä haluan. Ruokaa ootellessa Kevin sai idean, johon hän päätti kysyä mielipidettä tarjoilijalta. Do you think that I should get an earring? On one ear. You want to? So is that a yes? Yes. Kama. Okei. Okay. Joo, mä otan korvakoru. Samaan aikaan mulla ja Danielilla oli tylsää, joten me päätettiin kuvata oma matkailushow. Roni ja Daniel, budjetti matkailu. Tervetuloa matkailushowhun, jossa esittelemme eri kohteita. Tänään me ollaan Tukholman Gamla Stanissa ja mä näytän teille kolme täysin ilmaista ja parasta nähtävyyttä, mitä täältä löytyy. Eiköhän mennä. Tervetuloa matkaamme. Minä olen co-host Daniel Ahola. Ensimmäisenä kohteena meillä on Källargrens Urinal. 130 vuotta vanha pisuaari. Mennään sisään. Se on oikea vessa. Joo, täysin ilmanen vielä kaiken lisäksi. Onko tämä niinku joku Ruotsin ensimmäinen pisuaari? Kai se on, jos mä näin sanon. Testataan. Noni. Oh my god, mikä haju! Mä haistan kans. Katsotaan tällaista kulttuuria. Unohtuiko 10 käskyä? Ei hätää. Voit käydä ne kertaamassa suomalaisessa kirkossa, joka on kiinni. Ja kolmantena kohteena meillä on Ruotsin kapein katu nimeltään Modern Gothic Grand. Oho. Tää on kyllä kapea. Vähän kiusallista, kun jengi tulee vastaan. Miten tässä niinku... Kelaa, kun sun ikkuna on tossa. Ja seuraava ikkuna on tossa. Puuttuu aamukahvista maito, niin voitko puttaa naapurin ikkuna, että voisiko passaa? Tässä oli Gamla Stan. Kommentoi alle, jos haluat lisää. Ei vittu. Se on meno nyt. Nyt se tapahtuu. Mä kyllä tykkään tästä. Toi on kyllä. Tää sitten tää siinä. Oh, I'm hey, scared. Kevin. Is it first piercing ever? Yeah. So I'm gonna mark you up now. Then you can lay down.
Mun suke on varmaan 300. Onks mitään kevi viestiä, että jos tässä nyt käy pahin mahdollinen, niin haluat et pieni jollekin jotain? Äitille vielä ruusu, tyttöystävälle vielä yksi käpy ja kissalle vielä ruokaa. Do you want me to tell you before I do it? Yeah. Top 1 shotti, minkä mä oon ottanut Wackmedialla. Are you feeling okay? No, I feel sick. Yeah, I'm going to puke everywhere. Is it okay if I go now? Yep. You did that. Oh no. Oh the no? What? Was it bad? I heard like in my ear. So basically you just like stabbed me. For money. So it's like pretty good job, you know? Yeah. You're done. Oh, I'm done. Yeah. Oh, nice. Nice? Toi on hyvä. That's cool. That's cool. Yeah. I have a real earring right now. Like, what? Ei oo kyllä samat äijät, jotka lähti reissuun. No ei oo. 500, right, so... 501. Ja takaisin lähtöruutuun. Mege pullia ja perunamuusi. Päivä ikään ruuilla. Osa kaksi. Ai että. Lätää leveästi. Toiselta lähti tukka päästä ja toisella on reikä korvassa. Mitä voi ihminen Tukholman lomalta kaivata muuta? Siis tää on kyllä ollut tähän mennessä niinku kokemus. Ei vielä spoilata sitä meidän yöpymispaikkaa. Ei. Mutta tota, uima-allas ehkä siellä. Ehkä. Kato, kirkko. Mennäänkö fiilistelemään kirkkoa vähän? Noniin. Ilmeisesti uuden ulkonäön myötä kiinnostus kulttuuria kohtaan kasvoi kaksikollamme. Hieno kirkko. Kyllä, ja mä sanon niinku, että vaikkei niinku uskonnollinen en henkilökohtaisesti ole, mutta tässä on jotain semmoista rauhallista. No niin, nyt. In nomine Patris et Filii. No niin, ja jonkun se kissa taas lentää. Me varattiin hosteli yöksi vanhasta kaupungista, johon meni 19 euroa per naama. Jäljelle jäi vaan 10 euroa loppureissuksi, joten me päätettiin ottaa riski. Okei katsojat, nyt mä keksin, miten me saadaan rahaa. Aina mitä tarvitaan on ruotsalainen puhelinnumero. Roni kävi just nostaa prepaidin tosta, sijoitti 5 euroa siihen. You gotta spend money to make money. Jep. Prepaidiin piti ladata saldoa 5:llä, että voitais kirjautua TipTap-appiin. Se onnistuu! Meillä on ruotsinkielinen numero. Ja sinne meni kaikki meidän rahat. Jos tää nyt jaksaa, että tässä tulee vielä joku, mun pitää joku bankki-ID. Oh. Vaan pitää ottaa ne ekstra lihapullat. Jos haluat bankki-ID-tunnuksen, sinulla pitää olla Ruotsin kansalaisuusnumero. Kaikki tää oli taas ihan turhaa. Meillä ei ole edes vettä. Mut se meillä on. Mä luulen, että nyt meidän kannattais lähteä sinne hostellille ja lähteä kaivaa onnea sieltä. Joo. No, sentään yöllä katto oli varmasti pään päällä. Ja kuvien perusteella hostelli näytti todella mukavalta. Se on tos. Old Town Hostel. Ai tossa noin tuo. Siis oikeesti jos tääkin on vielä joku läävä, niin mä en jaksa. Mä lähden oikein seuraavalla veneellä. Kunhan siellä ei oo shit stains, niin mä oon ihan fine. Koko hostelli oli maan alla ja respa ei antanut hirveän positiivista vibaa. No, ehkä huone oli sentään kiva. Erikoinen. Nyt on tuomio hetki. Please, ei tarkoita, please, ei tarkoita. No. Sellaiset. Vähän kostee. No onks näistä on vakaa? Suoraks varmasti pystyn menemään, mutta kyljelleen, sikioasentoon. Shit stains. No ei se ihan. Siinä on joku hieno nutellaa tuonne sun sängyllä pohjalle. Sovitaan, että se on nutellaa. Siinä on joku tähän meikän patjassa. Onneksi sen on lakana. Hehehehe. Kyllähän tämä vähän kivemman näköinen kuvissa oli. Ihan eri paikka. Tsekkaas tää. Mun puhtaat lakanat.
Mä ymmärtäisin, että teitos olisi, mutta kun puhuttais lakanoissa alkaa vähän olla sus. Petaamisen jälkeen mä kävin katsomassa vielä yleiset tilat, jotka yllättäen oli aivan erilaiset verrattuna kuviin. Eihän tää nyt ihan samalta näytä. Moro! Terve! Missäs olette? Mä pistän teille osoitte, mihin tuut. Nähdäänkö me nyt niitä vai? Ilmeisesti. Tässä sopii vaan paikka, missä nähdään. Valitaanko joku julkinen paikka, ettei tuu mitään tilannetta? Tästä on kyllä syrjäkujalle vielä niitä fyrkät. Meillä molemmilla on nyt vähän niin energiat kuin mieli alhaalla kautta maassa. Ei oo oikein mikään mennyt putkeen, paitsi Illuusion museo, se oli tosi siisti. Ja sekin haisi ihan, joo, te tiedätte. Päivä on vielä jäljellä, ja kyllä tää kääntyy. Täällä on Öppet Hus. Kuulen musiikkia. Avoimet Ikettä. Ovet. Viihdettä. Mennään kattelemaan. Suolatikkui karkkiin, mikä tää paikka on? Kävi ilmi, että kyseessä oli kaikille avoin taidetapahtuma, johon meidät otettiin ilolla vastaan. Kenen takki toi on? Se pitää enää selvittää. Jos mä näen omistajan sen kanssa, niin mä iskin. Otit se karki? Kaksi. Järjestäjät oli innoissaan siitä, että me tehtiin videoita, ja vartin rupattelun jälkeen käytiin tsekkaamassa ruokaosasto. Voiko teet vaan ottaa? No, sä ainakin just otit. Nyt kun vatsat oli täynnä, me oltiin valmiita moikkaamaan massikeisareita. Halo! Tulkaa sisään vaan. Ollaan täällä vähän peremmällä. They're coming! Onks toi Veikka vai joku Björn? No men heissan! Heissan! Miten te tunnistitte? Niinhän se menee. Mitä enemmän tulee rahasta, vähemmän hiuksiini. Hetkone, oliks sulla ennen korvakoru? Mikä? Oliks sulla ennen korvakoru? Korvakoru! Mitä täällä on tapahtunut? Hienot vaatteet jäi. Kyllä vetää tää ruotsalais tyyliä. Hyvin. Budjettiakin on jäljellä. Hyvin. Meilläkin on budjetti vielä jäljellä. Paljon teillä. Tässä on meidän budjetti. Mulla on aika rankka päivä. Me Danielin kanssa kerrottiin meidän päivästä, jonka jälkeen Veikka ja Kevin päätti säälistä haastaa meidät keilauskilpailuun. Nyt ollaan saavuttu keilaamaan, ja tosiaan, koska meillä ei ole hirveästi mitään, mitä laittaa panokseksi, niin mulla on ehdotus. Jos te voitatte meidät, te saatte postaa niin mun kuin Danielin IG-storiin ihan mitä tahansa, ilman mitään kontekstia. Okei, toi on aika hyvä. Toi on aika hyvä. Me otetaan kyllä toi. Jos me voitetaan. Niin, jos te voitatte. Niin joo. Mitä me saadaan? Sulla oli itse asiassa aika hyvä idea. Jos te voitatte, te saatte minuutin aikaa mennä johonkin ruokakauppaan, ostaa sieltä kaikki mitä te vaan saatte. Se on todella hyvä diili. Se on pakko ottaa, ei tässä oikein vaihtoehtoja, jos me halutaan syödä jotain. Että... Kyllä. Tässä on tää varmaan hyvä kertoa, että mä otan ehkä mun huono laji. Jos et vielä tiennyt, niin tuolla kun näkyy noin köyhä 1, köyhä 2, niin te ootte sinä ja... Joo. Okei, okay. Yes. Oot sä köyhä 1 vai 2? Vaikka 1. Onko sillä niin väliä? Okei. Okay. Sä aloitat. Hyvä! Yeah! Ja sä oot kuka huono tässä! Olen! Se oli tuurilla! Herra Jekko! Wow! Come on! Ei muuta, tuottakaa siitä! Nyt lähtee Two Hands Special! Minä näen tästä pallosta, että sieltä tulee strike! Come on! Aika leija. Let's go! Minä ja Daniel johdettiin tuplapisteillä, lähinnä koska Veikalla oli huono teilauspäivä. Lasten syntymäpäivälaji. Ei ole! Ei ole taidolla väliä. Suuri peli, vähän niinku gimple. Ei ole
Kimble. Sitten Kevin onnistui heittämään keilapallon niin, että se jäi radalle. Ei herra jästä, se on niinku, se on keskellä tota väylää nyt. Hei, mä en heittänyt vielä. Tota ei laskettu. Puolusta. No. Väärä ralli. Heittä meet ulos täältä. Oikeesti. Onneksi selvittiin varoituksella tällä kertaa. Taas etkö, kun sä teet sen? Nyt mä rankasin. Tajuut sä? Mutu jo! Tajuut sä? Näistä! Tajuut sä? Kiitos! Te vissiin voititte sitten. Ja helppo voitto sieltä. 3 enemmän pisteitä kuin 0. Tyyliin. Mikäs meidän taktiikka nyt oikein on, kun me mennään sinne kauppaan? Fiksusti menee sen minuutin, niin me saadaan kaikki noitten loput rahat käytettyä. Ei. Se on tämmöinen ostoskärry, kävelee hyllohon ja trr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 
minuutti aikaa. Voitte jakaa minuutin 30 sekuntia, että molemmat menee 30 sekuntia. Joo. Mennäänkö vaan molemmat samaan aikaan puoli minuuttia? Katsotaan mitä tapahtuu. Tehdään silleen, hyvä sählinki. Me suunnittelet oletaan, että ne tulee meidän eteen tuohon. Kevin, mitä noi tekee, jos me nyt vaan juostaan tonne? Soittaa perään. Niin. Ei, te huijasitte. Niin. Okei. Okay. Kuulostaa kyllä paha enteisen. Mä oon opetellut siis napsauttaa. Paikat alkaa tänään. NYT nyt. Mennäkää. Ai vitsi, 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 vitsi. Leipää. Joku räppi. Haluamit räppi. Mitä mä haluun, mitä haluun? 20 sekuntia. Tommonen. 6, 27, 28, 30. Aika hyvin mun mielestä. Hyvän näköiset tuotteet. 30. Ei paha. Ei paha. Ei paha. Thank you very much. Ai että, nyt on hyvä fiilis. Kyllä. Mutta kaverit, oli kiva nähdä. Juh. Lähtekää te teidän mansioniin, niin mä lähdetään tonne. Shit stays! Kattelee niitä Nutella-raitoja siellä. Juu. Me googlattiin lisää tietoa meidän hostellista, ja kävi ilmi, että se oli vielä kamalampi paikka, kuin me kuviteltiin. Likainen ja haiseva. Vessasta löytyi matoja. Älä yövy täällä. Koko Euroopan huonoin hostelli. Mä tuun nukkumaan seuraavan yön kaikki vaatteet päällä sen takia, että mä luin netistä, että täällä on kaikki torakoit sun muit vilisemässä. Ei siinä. Otetaanko ne meidän lattialle nukkumaan? No siis mulla on semmonen fiilis, kyllä se olisi hauska, kun ne tulis meidän kanssa nukkumaan. Daniel. Nukut sä? Eh. Lähetäänkö käymään ulkona? Mennään vaan paitsi täällä. Lopulta me tehtiin sopimus Veikan ja Kevinin kanssa, että me toimittais heidän palvelijoina yöpaikkaa vastaan. Joten me käytiin heidän puolesta kaupassa ja hypättiin taksiin. Noni, köyhä yksi ja köyhä kaksi tuli kyytiin. Noni, kiva nähdä taas kavereita. Ja taas kerran jatketaan yöaamun asti. Ja tonni mittari. Mielipide siitä, että taksimatka... Älä sanoa taksimatka maksoi enemmän kuin teidän budjetti. Hei siis, onks tää se meidän kämppä? Hei, ja nyt muistakaa, mikä teidän asema nyt tässä hierarkiassa on. Anteeksi, herra. Niin. Mielellään, jos saa itse asiassa. Mikä sä herrat? Tuoksuu. Ei näy. Koppakuoriaisiin. Me varmaan nukutaan sitten tässä sohvalla. Te saatte tän, joo. Mutta jos iltapalaa sais. Onnistuu. Kiitos. Tää on ehkä top 1 most dangerous bedrooms. Kato. Ui juma! Sä pystyt periaatteessa yöllä droppaamaan tosta. Tästä herää aamulla. Jätkä rupeaa nukkuu siellä alhaalla. Mitä vittu? Hei! Voit mun puolesta ihan täysillä laittaa.
No niin, kato nyt mitä. Olis pitänyt blokkaa. Miks tää nyt roi kuuta? En se näyttää tosta alhaalta. Roni siivas natsot. Tee iltapala. Kesken mitä vaan, mitä ihan mitä vaan. Iltapala, kiitos. Ihan mitä vaan. No, iltapala. Iltapala. Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ei toimi, hei. Mikä juttu? Palvelija ei vaan pörki. Mitä? Älä aloita. Äijäkö kantaa tätä? Tämä on ihan perusvarustukset messissä aina. Mä lähden reissumaan tähän Uno Reverse Cardin mukaan. Siinä me istuttiin vielä hetki iltaa, kunnes oli aika nukkua. Nyt siirrytään yöpuulle. Meikäläinen otti lattia paikan. Daniel, onko se hyvä olla? Ei muuta kuin hyvää yötä. Herra. Toivottavasti olette tyytyväisiä. Hetkone, kuka se siellä? Klonkku on herännyt. Eikö siis? Herra Klonkku. Aamupalanne on valmis. Oi herramme. Hyvää huomenta paljon teille. Tervetuloa palalle. No niin, tulkaa sitä tätä. Katsokaa mitä me ollaan teille tehty. Jättänyt tiskiä. Ei, kato tänne, vaan kato tonne. Oho! Siinä on hyvä. Ei siinä, istukaa alas. Älkää vaan. Väsyttäkö jalkoja? No istu alas. Appelsiinimehua. Viinirypäleitä, appelsiinia, baageleita, kananmunaa, pekonia, pähkinöitä. Mitä? Mitkä vaan, se on ihan fine. No niin. Tää on niinku kaunista. Tää on. Käykää kiinni ja jos teillä tulee jotain ongelmia tai tarvitsee apua, ihan rohkeasti vaan, me ollaan tässä teitä varten. Oli. Kaunon juttu, mitä ollaan kuvattu. Siis, kenen toi on? Meidän nyt. En mä tiedä. Otetaan mukaan. Kuka tietää? Se vaan tulis. Part of the gang now. Mikä näissä Airbnbissä on? Aina kissa kävelee sisään jossain. Niillä on oikeesti pläntätty se kissa tonne jonnekin. Onko se ennenkin tapahtunut tälle? Joo. Se puhuu ruotsi! Illalla me osallistuttiin Oral-B:n tapahtumaan, jossa me syötiin fansia ruokaa. Samalla meille kerrottiin uudesta IO 10 hammasarjasta ja sitten lemmalla kuunneltiin musaa ja pidettiin hauskaa. Matkalla hotellille Kevin kaatui tien reunukseen ja silmäni se oli sulu poikki, joten hänet vietiin ambulanssilla sairaalaan. Seuraavana aamuna oltiinkin sitten jo lentokentällä. Ja näin päättyy meidän 48 tunnin reissu Tukholmaan. Käydään vielä läpi, että mitä kaikkea tapahtui. Veikas tuli kuulapää, Danielilla on timantti hampaissa ja Kevinillä meni olkapää rikki. Ai mun olkapää. Meillä meni kyllä Ronin kanssa kaikki päin. Onkia. Mutta niin meni kyllä teillekin loppuun. Ei siinä. Tukholma, never again. Seuraavaksi Suomeen leikkaukseen. Kiitos erittäin paljon, että katsoit videoa ja kiitos Oral-B:lle tämän reissun mahdollistamisesta. Se on moro. Siis onko tässä edes mitään muuta kuin minä ja Daniel?